Joo, tässä taas. Jumalan pilkka. Suomessa siitä oleva rangaistus on poistettu rikoslaista jo aikoja sitten. Mutta jossain päin maailmaa se on edelleen voimassa ja siitä saatava tuomio voi olla aika kovakin. Joissain tapauksissa, niin kuin Pakistanin tapauksessa, kuolemantuomio. Ja siellä nähtävästi ihmiset myös kannattaa sitä aika vahvasti. Tässä oli aika karu uutinen ja äskettäin, että poliisi oli ottanut miehen kai kiinni, joka väitetään polttaneen Koranin sivuja tuossa Keski-Pakistanissa. Mutta se oli poliisihallussa, lynkkausjoukko tuli, väkijoukko tuli ja nappasi hänet. Ja tietääkseni sitoi hänet puuhun ja tämä oletettavasti jo syytetty henkilö on menehtynyt. Eli aika karua sinänsä tässä vaiheessa. Ja tästähän on sitten ihmisiä pidätetty, poliisi on parikymmentä yli 20 ihmistä pidättänyt tässä vaiheessa, että yritetään käsitellä, ainakin Pakistanin pääministeri on sanonut, että käsitellään täydellä lain ankaruudella. Ja myös poliiseja, jotka on syyllistynyt velvollisuuden laiminlyönnistä, kun ne ei pelastanut tätä miestä sinänsä. Ja tässä on joidenkin arvion mukaan, että tämä uhri on ollut psyykkisesti epävaka, joidenkin mukaan 15 vuotta sinänsä. Eli tässä voi olla ihan psyykkisesti sairas henkilö, joka niin kuin on tehnyt jotain. Niin kuin hän poltti vaan oletettavasti Koranin sivuja. No, en mä käy nyt kirjojen polttamisesta niin innostunut ole, mutta en mä nyt siitä kuolemantuomiota antaisi. Mutta tämä on vaan mun näkemykseni asiasta. Pakistanissa ihmiset näkee asiaa vähän eri tavalla. Ja siellä on tapahtunut ennenkin tällaisia vähän karumpia tilanteita. Yhdestä pikkutapauksesta, ehkä mun pitäisi tehdä isompi juttu, josta olin aiemmin ehkä aikonut, että joku nainen, joka syytettiin tästä samasta asiasta, pidätettiin ja nyt ei tiedetä, että mitä hänelle on tapahtumassa, saako parinkymmenen vuoden tuomio. Tosin tässäkin joku mies väittää, tosin taustalla arvioidaan, että joku parisuhdetraama, että tämä mies, tai kiristys pikemminkin, mies olisi halunnut tämän tytön kanssa seurustella, Niin tyttö kun kieltäytyi, niin tällainen mies keksi tällaisen, että te on pilkannut Jumalaa, Korania, loukannut Jumalia, loukannut ennen muuta vastaavaa. Ja siitä sitten väkijoukko lähti tämän perään sinänsä. Eli tämähän on hauska tilanne. Tämä on itse asiassa aika kaukana hauskasta. Mutta ainakin tämä todistettavasti tämä tilanne, tällainen 40-vuotias mies, surmattiin sitten raasti sinänsä, niin kuin sanoin, puuhun käytettiin ja kirvestä kuulema käytettiin. Eli tämä on, mitä tapahtuu Pakistanissa. Niin kuin oikeasti, miettikää. Väkijoukko tunkee paikalle ja ottaa poliisin hallusta. Poliisi ei joko pystynyt estämään tai ei halunnut estää. Ehkä ne ajattelivat, että hemmetti, meillekään on huonosti, jos me tehdään jotain, niin parempi antaa sen olla. Ja tällaista on ennenkin tapahtunut Pakistanissa. Muistaakseni yksi poliitikko, joka sanoi, että hei, nämä lait on vähän karuja, ehkä nämä pitäisi muuttaa. Niin, se oma henkivartija tappoi sen. Eli siellä on ihmisiä, jotka kannattaa tällaista näkemystä. Eli se on aika mielenkiintoista tietää tässä vaiheessa, että missä se on sitten ne ihmiset, jotka sanoo, että eikö tämä ole patriarkaarinen kulttuuri tai muu vastaava, jota pitäisi vähän vastustaa sinänsä. No, ei kannata odottaa, että hirmuisesti tuomitsisi ainakin nämä nykyihmiset tällä maailmalla. Pakistan on vähän liian tärkeä sinänsä, ainakin johto sinänsä. No, johto esittää ja puhuu kaikenlaista. Mä en tiedä, kun Pakistanin pääministeri tai Imran Khan, on se sanonut muutamia vähän mielenkiintoisia asioista, naisten oikeuksista ja ynnä muusta mukavasta. No, niin, ehkä siellä sen takia on tällaiset lait, kun ihmiset muuten ottaisi oikeuden omiin käsissä, niin ehkä nyt tällä tavalla vuosikymmenten saatossa lievennetään. Ei se ole vain ikuinen, Jumalan pilkasta saadaan vaan vuosikymmenen vankilostuomio, ei kuolemantuomio. No, kai se askel oikeaan suuntaan olisi tässä tapauksessa, millä tavalla minä voisin ymmärtää sitä. Mutta ei ole hauska tilanne. Mies, jolla oli mielenterveydellisiä ongelmia, sanoi, että syyllistyi rikokseen, kirjan polttamiseen, sidottiin puuhun. Ja hänet surmattiin kirveellä, jos näihin tietoihin on uskomista. Joo, siinä on aika mukava maa ja mukavat tavat. Tässä kaikki. Jatko.